No niin, aletaan. Let's start. Jos mä saan pyytää tämän VPS-valmentajan Jussi Nuorella ensin käy läpi pelin kulun VPS:n näkökulmasta. Joo, siis tasainen, tiukka matsihan se oli, paljon taistelua ja Eiffi tuli siinä vähän vaihtoryhmitystä edellisistä peleistä, tuli niin sanotusti mätsäs meitä, tuli kolmella topparilla siellä wingbackit, että sillä tavallaan suoraan niin kuin meidän formaatio. Ja no en mä tiedä, ei se mun mielestä nyt se mitenkään ollut ongelma siinä, mutta tietysti totta kai tiedettiin, missä tilanteessa Eiffi on, ja täällä kotipeli ja tiivis tunnelma, ja kyllä me oltiin valmiit siihen, että tästä tulee niin kuin tosi hankala peli, ja niinhän siitä tuli, että niin kuin kova taistelu tietysti kotijoukkoilta, ja me ei niin kuin tänään oltiin oikeastaan koko ajan niin kuin vähän laatua puuttu meidän pelaamisesta, että mun mielestä niin kuin ekalla jaksolla siinä oli jo ihan hyvin niin kuin mahdollisuuksia hyökätä ja saada jotain tilanteita aikaiseksi, mutta sitten meidän oikeastaan viimeinen syöttö oli aika heikkolaatuista useimmiten, ja ylipäätänsäkin pallollinen pelaaminen siinä oli niin kuin ekalla jaksolla ongelmia, plus sitten että ehkä millä niin kuin Eiffi sai painetta, oli se oikeastaan koko pelin ajan, mun mielestä ihan liian paljon niin kuin Eiffi sai niin kuin erikoistilanteita, että niissä me oltiin yllättävän vaikeuksissa mun mielestä tänään, että nyt ne oli niin kuin Eiffiltä hyvin ja siellä oli paljon jätkiä boksissa ja pari kertaa siellä kävi lähellä, ja totta kai niin kuin erikoistilanteessa niin aina sieltä voi käydä jotain, ja niin kuin sitten lopulta Eiffi teki maalin erikoistilanteesta, että mikä me oltiin niin kuin kyllä puolustettiin todella huonosti, mutta silloin kun niitä tulee paljon, niin silloin jossain kohtaa se siellä voi niin kuin joku herpaantua, ja nyt se niin kuin kävi näin, että pääsi tekemään maalin siinä, ja mun mielestä siinä kohtaa vähän ehkä väärin niin kuin pelin kuvaan nähden, että mun mielestä meillä oli ihan semmoinen pieni ote, aika hyvin pelikontrolli siinä kohtaa, missä kohtaa se ei teki sen maalin, että siinä sitten tietysti päästiin rankkarilla pelin mukaan uudestaan ja noin aika nopeastikin, mikä oli tietysti tosi tärkeä meille, ettei se saanut sitä niin kuin sen maalin jälkeen sitä niin kuin kurmosta pidettyä siinä kauan, että jos se olisi siinä venynyt, niin varmasti olisi niin kuin maalinteko ollut niin kuin paljon hankalampaa. Mutta rankkareita loppujen lopuksi 3. Tietysti tuossa nyt niin kuin vähän kauempaa katto mun mielestä niin kuin aika selviä kaikki, että siinä mielessä 3 kuulostaa paljolta, mutta niin kuin, mun mielestä aika holtittomia niin kuin puolustusactioneita Eiffiltä, että siinä mielessä mun mielestä niissä ei ollut paljon, niin kuin, paljon valittamista kyllä, että jos puolustaa noin. Että siinä mielessä tietysti niin kuin, se, että me ei 3. tehty, oli tietysti iso moka sillä lailla, että peli pysyy edelleenkin auki siinä ja jouduttiin niin kuin loppuvasti taistelee niin sanotusti ja pienesti niin kuin kiinni sillä lailla, että ei mun mielestä missään tapauksessa oltu parempia tänään, mutta se on tietysti määrätystä rutiinista ja semmoisesta tietysti, että niin kuin joukkueella on niin kuin hyvä taso jo pidemmän aikaa päällä, niin siitä sitä vaikka kertoo, että pystytään pelaamaan niin kuin, tai pystytään voittamaan vaikeassa paikassa, ollaan jopa maalin tappiolla, niin kuitenkin niin vaikea vieraspeli ja pystytään se voittamaan niin sanotusti huonollakin pelillä, niin se tietysti on niin kuin tosi tärkeää, jos meinaa niin kuin pärjätään oikeasti tässä sarjassa, että siihen me tietysti ollaan tyytyväisiä. Tai aina pitää olla tyytyväisiä 3 pisteeseen, vaikka siinä oli paljon asioita, mihin me ei olla tyytyväisiä. Mutta Eiffi pelistä vaikein, odotetun vaikein, ja me ei pystytty ihan parhaimpaan, mutta tietysti ollaan tosi tyytyväisiä 3 pisteessä. Kiitos. Gabri, same question to you. Talk us through the game as you saw it from the AF bench. Feeling that we had a very great performance, probably the best of the season, against one of the top teams today. So they lost in 1 year twice against Cubs the last few weeks, and I think we challenged it well with our ball. We did everything to win, and now our feeling is that we are not respect
as a team or as a club. We are the smallest club of the season, of the league, the smallest researches in Makers Liga, and looks that all the decisions that is 50-50 is against us. One penalty in minute 70 that the ref have to think six seconds is embarrassing, that final is penalty. So if you are dupes, but this looks how easy it is to whistle against us, because okay, we have this stadium that is smaller, maybe they are a little bit lazy, we are doing a very great job. And I would like, or I will appreciate that they care more about all the decisions, because here the town, the club, they want to stay in Bekausliga, and as well as a coach, I would love that if I cannot continue, it's because the performance of the team is not enough. When I feel today like that, I feeling that we cannot do it more to win a game that we deserve it. You played a really good game today with the team. What are the good things you take to the next game against Gnistan next Saturday? Oh, I think for the last games, I think the weakness point with us was the weakness side. Of course, we didn't get still the victory. In many games we are competing very well, but we were conceding very easy spots because of the stress moments. That you are feeling that if we concede a goal, or if and when you play with this back on the background with that mindset is difficult. And today the team take it out the shameless, the scared, and we show a very good performance. I think that the team did a step forward. Even we score a goal, we wanted to be as well in high positions. They couldn't achieve situations to overcome us, but it wasn't enough. We have to do it much more things to win a game, looks. Thomas. Okay. Kiitos. Thank you.